No ei. Tervepä tuloa taas käymään pienellä kalastusreissulla. Tässä on tarkoitus ollut jo venettä pitempi aika käyttää vesillä, mutta tää on vähän niin sanottu, tää homma nyt meitä vastustellut tässä, että edellisen kerran kun piti käyttää, niin vetokalusto sanoi, että ei tänään, ja tänään oli tarkoitus käyttää, niin kuva jo meni tossa sairastumaan, se on vähän lunssan tyngässä tuossa, mutta keli on niin hyvä, että kalalle oli kuitenkin pakko päästä koettamaan, että tuohon laitettiin tommonen tikkuaski tusina verran sopivaa ahventa tossa kun ongi, niin imas niin syvälle kitusiin koukuun, että ei auttanut muuta kuin niskat turita ja laitoin tossa nyt syöttikalakkuille viistattiin se tonne pyytämään ja kokeillaan tästä on tämmönen perus motor oili vuoren jiki tuli tossa tilattua häpyanglerilta näitä vuoren jikejä 7 senttisiä tuossa katelluna katteella kun tuolla 3 venettä pyörinä tuolla järvellä, että kyllä ois ollut tässä on monta viikkoa niin sanotusti ollut jo käsimoottori kahvassa kiinni, että päästään tietämään kahvaa suoraksi ja vähän tuonne valamestoille niin sanotusti. Ja tuossa vapuaikaa oli vähän yhden paikallisen kalamiehen kanssa puhetta, että tässä hänenkin kanssa sitten käydä kalastelemassa, kun tässä nämä koulukiireet on niin sanotusti pois alta, että kevätlukuukausi on nippuun ja tehtäväpalautukset tehty ja kesäksi ei mitään varsinaista työpaikkaa tuossa olluna, mutta on tässä sitten aikaa ainakin harrastella tässä. Sen suhteen ei työt ei sotke. Se löytyi joku kiven kantti näköinen. On vähän semmoista kivikkosta tässä tämä paikka missä viskotaan, mutta oikein hyvä. Syksyllä varsinkin, niin syysaikaa niin oikein hyvä. Oho. Tää oli ottusko uudesta. Oli nimittäin ihan kohtuu tärppi. Uudestaan samaa reikää uudestaan tuosta. Ei ollut kivenkantti tuo kun potkas vastaan. Haluaako tuli tossa tilattua tosissaan näitä 7 senttisiä vuoren jikejä. Tossa on vähän eri värejä. Tossa motor oilia ja sitten luomukuoretta ja paria muutakin väriä löytyy. Näitä päästään sitten tonne testailemaan sitten ihan kunnolla. Kunhan nyt tässä joku päivä niin loppus nää kaikenlaiset vastustelut mitä tässä nyt on ollut. Loki pyörii tuolla siinä vissiin jotta pikkukalaa on parvessa tuossa
Nyörimässä. Vesi tuohon Simpukan raatoja rannassa. Parvilan ei ole itse tottunut kalastamaan nää kirkkaassa vesissä ollenkaan. Talvella pilkillä tässä oli käytyä paljon. Tottunut vähän tämmöisiin humuspitoisiin vessiin. Ei antaa mennyt kyllä yhtään mitään. Tästä paikasta, mutta se on vaihdettava seuraavaan paikkaan. Ei kerta kalaa nyt tässä ainakaan opi. Mitä sanoinkin, että on enemmän semmonen syksyn mesta tämä, mutta pakkohan tän nyt oli tulla testaamaan kuitenkin. Sitten siltä osin viisaampi. Saadaan tulla toisessa paikassa. No niin, nythän se olisi. Se paikka vaihdettu, heitettiin tuossa meidän syöttikalaa pyytämään. Pyytämään tuonne vetteen ja laitetaan tästä vähän piiskailemaan täällä hyvä yhteisössä. Kalat nolkkii, että ainakin jotain on paikalla, se on niinku jo hyvä merkki. No se sitten, että käykö se vieheeseen, niin se on sitten selkkäkin uittunut. Lentää perähti tuohon kahtelemaan, että mitä se äijä sinne. Luuletko saavas kalaa? Ja hei. Taas ihan vastapuolella siellä pikkukala. Pikkukala hyppii karkuun. Kyllä keli on kyllä. Keli kyllä höllii. Ei voi muuta sanoa. Kyllä tässä tosissaan, niin kyllä tässä vetten päällä olisi viettänyt, mutta minkäs näille teet, kun asiat männää niin kuin ne männää ja niiden kanssa on vaan mäntävää. Kellahan. Niin ja tuolta. Siellä mitä. Perhoset on herännyt niin mukavasti, lentelee muutakin kuin sitruunaperhoset. Se on valkoisia, kun ne kaaliperhosia, kun ne on. Koivu on ihan. Koivukin on ihan tuossa, että enempi kuin hiirenkorvalla kyllä jo, että kyllähän tässä niinku. Vaan ei mitään intiaanikesseen tekisi, että aha, sieltä tuli. Ihmiset on mökkeilemässä, se on oikea tapeni. No siellä on. Vastarannalla on pikkukalloa kyllä. Hyppii karkuun sieltä. Onko se kaivettava onkivehkeet ja ruvettava onkimaan tässä? Jotain kalloissa. Olisi vaikka syöttikaloja tuossa sitten. Kun rupeaa saamaan venettä vesille, niin ei tarvitse käyttää sitten aikaa tuohon syöttikalan pyytämiseen. Mulla ottaa suoraan pakkasta.
Joo, kyllä hyvä molskit kävi täällä. Hyvä molskit kävi tässä rantapehkeessä. On tässä ihmiset kalloa saanut kyllä, että ei se siitä. Mutta ei oo muuta kuin miehestä ja ei oo muuta kuin ukosta kiinni enää tää homma, että ei kalloa tule. No sinä oot sille rantapehkessä. On kyllä tää kalastus, niin tää on kyllä niin. Tässä onnistuu rikkomaan fysiikan lakejakin. Siimat on sotkussa, vaikka ei missään solmu vaan olekaan. Mutta taas tuolle vähän syöttikalalle vähän. Syöttikalalle vähän paikkaa. Löytäis jotakin. Täällä tuossa onkia ruvetaan onkimaan. Minä en noita särkiä tästä äristä niin välitä, että mieluummin tulisi noita salakoita. Salakkata mieluummin. Se on aina salakaongena sivutuotteena tullaan vähän muutakin. Se aina mies on puistelemakin lähtee, niin kuha lähtee puistelemaan, niin kyllä sitä vaan tuppaa sitä vihernieriätä tuppaa tulemaan siinä sivutuotteena.